No niin, siellä kyllä jotain. Oskarin koti. Älä nyt vähän puhuta sinne. Että ne tulee ne penskat, menee se eteisen läpi. Se voi olla ihan tommonen käytävä mun mielestä. Sitten ne menee sinne. Tässä on semmonen iso eteinen. Sitä voisi päästä vaikka olohuoneeseen jonnekin vaikka keittiöön. Ja tässä on sitten ne portaat menee sinne. Eikö sulla ole joku puhe, että ne on joku tämmönen avoin juttu? Ja... Niin, että se on vähän niinku parvi se yläkerran niinku niin, käytävä. Niin. Että tota... Täällä jos olisi sitten... Tässä on niinku se kaide. Että tota... Täällä olisi sitten se Oskarin huoneen ovi täällä näin. Silloin niinku periaatteessa koko ylähuone omassa käytössä. Tässä on niinku se reitti, tässä ulko-ovi, reitti näin sinne Oskarin huoneeseen. Ja tässä mennään olohuoneeseen. Täältä mennään vaikka sinne Oskarin isän työhuoneeseen. Ja täällä olohuoneessa tosiaan oli sitten se joku sohva ja pöytä. Joku toinen tuoli ja täältä pääsis vaikka keittiö, jos semmoisenkin haluaa näyttää sitten. Täällä on joku hullu plasmateetti. Koska plasma on puhasta ja sillä isällä on se tartuntatauti. Plasma smashaa! Niin. Pikkukäyttimet täällä seinissä on kuotettu, niin sillä on niinku 5D-ääni täällä kämpössä. Niin, no on kaikki yksityiskohtia, millä ei loppujen lopuksi ole niin paljon merkitystä. Niin. Et se Oskarin huonekin, se on vaan silleen, että sillä on se... Se on siis, nämä on ihan peruskaudet. Sillä on se sänky, sillä on se hieno pöytä, sillä on se iso ikkuna, vaikka kattoikkunakin vielä, se voisi olla hieno. Sehän on aina rikkaiden merkin kattoikkuna. Joo. Et siellä on sitten, sillä on se tietokone ja vaikka kaksi näyttöä ja... pöytäkone ja sen voi säätää vaikka aukinaiseksi pöntöksi, jos haluaa tai ei halua. Sillä on tuoli ja sillä on telkkari tossa ja sillä on pelikone ja... Mut siellä voisi vaikka, jos haluaa, niin siellä voisi olla vaikka Starship Enterprise rakko tossa. Battlestar Galactica! Niin se on roikkuu tommonen lelu katosta vai? No en mä tiedä, jos haluu tehdä. Kyllä mulla oli ainakin hävittäjiä lentokoneita, kun mä kokosin niitä niin, pienemmin. Niin, mutta Enterprise! No piirtää jonkun ihme, ei kun piirtää, kun rakentaa sinne suihkariin sitten menemään. Mitä se haittaa? Ei se haittaa mitään. Oskaria on norra. Niinhän se on. Sitten sillä voi olla semmonen... Tämmönen hauska muotoinen matto, kun se äiti on niin ihana ihminen. Tämmönen näin. Tämmönen, sillä on korallimatto. Hei, se joka tämän piirtää tämän Oskarin huoneen, se voi sitten piirtää sille semmosen korallin. Sitten laita sille vaatekaappi sinne kanssa. Joo. Tässä kato, tälle seinälle tulisi semmonen avoinnoinen vaatekaappi, miksi se pääsee sisälle. Siinä ei mitään ovea tai semmoista, että se, jos sä haluat... Ai niinku vaatehuone? Joo. Se on ihan komero. Joo, kato täällä on sitten kaikkia lokeroita tommosia roikkuu näin. Like in America. Vaa, mullakin on sellainen täällä. Mulla ei oo siivouskomero, mutta mulla on vaatehuone ja sitten mulla on siivous, vaan semmonen kämmenen kaappi. Joo, sitten katsotko se lukee sitä tieteenkuvalehteä siinä, niin... Sillä on tässä lehtitelin. Ja. Ai niin, ja sitten se lajittelinen roskat, niin sillä pitää olla tuota, kaksi eri roskista tuossa kuiville, niin kuin sillä on muovit ja paperit tuossa, ja sitten sillä, näinhän se muuta tarvikkaa. Metalliin se kerää tuonne laatikkoon, minkä se voi sitten sulattaa myöhemmin. Se laatikko on tuolla pöydällä, ja sitten se sulattaa ja muotoilee niistä omia juttuja. Ei perättävä itse. Niin, sitten rakentaa omat sotilat siellä.
Eli tietokone, näyttö, näyttö, telkkari, pelikone, näppis. Tuossa pöydällä on sitten, mikä se on, se torni ja tietsi, mikä ihme se on, keskusyksikkö, onko se sen nimi? Ihan se. Keskusyksikkö. Suomen kieli, älä jätä minua. Tuossa painitat salaa mäkkejä, vaan missä ei ole keskusyksikköä. Jotain ysärimäkkejä. Mut sit tosiaan se vaatehuone jatkuu tänne Joonaksen jalkoihin. Tossa se olisi. Jos tässä olisi sitten se, ei kun sehän oli se koko, tämähän on leveä tämä huone kuin mikä, niin se sänky on vasta täällä. Kun se on koko yläkerta käytössä, niin jos se ovi olisi tässä näin, niin täällä on nyt se parketti ja kaide ja kaikki jännät jutut. Niin tässä on sitten se sänky, mikä ei todellakaan ole mikään formulan muotoinen. En tiedä, kuka sitä olisi ehdottanutkaan. Mut täällä voisi olla sitten kaikkea jotain Babylon 5-jyljistä tai semmoista, kaikkea semmoista. Se on H.C. Skifi-harrastaja varmaan kanssa. Niin se tietää tommosia... Ei telkkarista tulleita sarjoja. On se tullis kus kakkosen. Aijaa. Silloin kun sä olit nuori. Mut silloin... Vanhoilla päivillä nykyään sitten enää. Se just tosiaan jotain... avaruusaluksia ja kaikkea tommosia. Tässä on tosiaan se ikkuna. Pitäisikö se olla kaksiosainen sitten peräti? Voisihan se ollakin. Kaksi ikkunaa ja sitten kattoikkunat täällä näin kaveriksi. Sädekaihtimet! Kyllä! Sädekaihtimet rullattuna ylös, koska Oskari pitää aurinkovalosta vaikka